liikuta vaan, liikuta vaan. Tule Iidala. Okei. Okay. Tää muoto kuntoon saavat tie. Ei missä keskikentä muoto. Joo, lähelle lähelle. Tuota se nyt, jota nyt. Vielä vaan, lähelle vaan, lähelle vaan jenttä. Lähelle lähelle. Linjat ylös. Siivinä. Okei. Okay. Okei, okay, muoto, muoto, hei. No taas hyvä, ei linja keskiä, puolustuslinja ylös sieltä. Ja oikein pois, oikein. Mitä vähän toi pohja? Kärjet päässä se pohja on noin justi. Niin keskelle, hei! Okei, toi on nopee. Mut se ei oo niin taitoa. Lappari, hyvä! Se on ekana vuonna piirikapis, mutta ei ollut kokonaan. Myrkki! Ja Jenta! Katsokaa nyt se pohja, kun pitää ottaa se sitten peliä rakennellaan. Heti puolustuslinja nousee saman tien, tolpat irti, tuu jo! Tolpat irti! Tolpat irti! Hyvä linja! Täällä olisi toinen laite ihan vapaan. Miksi se kysä? Kuka tulee? Okei, mille linja, hei! Rässi tukki, muistakaa nyt se liike! Okei, seuraava! Okei, nyrtsi ottaa pohja, nyrtsi pohja! Vielä vaan, kuka tulee? Okei, Jaska ehtii! Miten voi päästä vetämään? Vielä vaan.
Tule vaan, tule, tule! Alo, Perkka, tomiin, sinä arvat! Mene loppuun vaan! Mahtava syöttö. Aivan huippu. Ei ollut liian kova. Kumppanit, se on taidon asia! Mitä varten tää piti vetää? Ota helppoa, helppoa, rakat! Pohja hakee, pohja hakee! Ja ykkösellä ja eteenpäin. Syöttö nopeus. Pelaamalla vaan, pelaamalla, hain välejä sieltä. Voimaa. Vastustaja tulee niinku herhiläinen heti. Ei oo paljon aikaa. No niin. Syöttövarjos kaikki. Nyt tyhjä tila. Tulee. Pystytäänkö nostaa vaan syöttötempoa vielä keskikentän rondon siinä? Saadaan enemmän tempokuljetuspaikkoja siellä ja lainattiin jää auki. Juoksu jalkaan. Juoksu jalkaan.
siitä, Ida! Kuka tulee, hei! Hyvä, Mire! Vielä vaan! Okei, Peltu on Peltu veräjällä! Ida nopeasti alue! Jaska, sun pitää olla helppona Peltsulle tosta tilanteessa. Miksi kamerilla on hyvä Valkanen, se on hyvä. Mitä? En mä kuullu. Niin. Seuraava! Seuraava, Vius! Muoto! Perä lait. Muoto takas, kuva. Täällä. Linja liikkuu! Hyvä! Niin, nyt mun... Pitää jättää! Edelleen vaan, linja liikkuu! Ja päällä! Peruta! Kaska! Hyvä nosto. Hyvä. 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 Hy
Tule, Virtsu voita! Miksu! Hyvä Virtsu! Mira, varo! Voita, Mire! Voita! Jas! Aino! Okei, muoto! Hyvä Yvi! Voita Yvi vielä! Jas! Näköjään nopeita on kai. Hyvä Tiitu! Eteenpäin. Mene vaan. Poika Maxi vielä, Varo! Okei, vielä vaan! Pysy! Haasta. Okei, muoto nopeasti kuntoon! Hei, nyt on hyvä duuni, tytöt, kun tää pitää jatkua! Yhtään löysää ei anneta! Tiivistä! Toppari prässäkkää ne välit, jos siihen lentää. Siihen pitää tulla toinen varmistaa, toinen prässä. Ja se on kiinni, kuule, että menee. Oi. Ota helppo alta. Leveä. Joo. Voita se kuva takaisin. Voita takaisin. Seuraava menee jo. Seuraava tulee. Hyvä! Pella muotoon! Tuu prässää Yvi vaan, tuu ja nyt takaisin! Tule prässää Jaska, hyvä Jaska! Ja nyt vetäytyy vaan! Liikutaan jo Jaska! Kaveri on isompi, niin paljon pelejä. Kovaa! Kärjät liikkeitä! Ja linja ylös, molemmat linjat ylös! Siihen vaan, hei, se on se pohja, oppikaa nyt ottamaan se. Okei, laita oikein pois, pitää ehtiä oikein pois, keskikenttä. Hyvä Lotta, saat. Vielä vaan, duuni. Vaihtuu. Ja Stella vaan lähelle. Mirella alas! Menkää pallotytöt sitomaan, sille naru tulee katsoa. Pois. Ei vedä. Ja linjalle, kutumaan, kumire! Nyt kyllä pitää äkkiä. Tiivu valmiina! Okei, tulemaan yhtä. Tuleva! Liikuta jo! Helppo alla! Jäännys on!
suoraan vaan mieluun ylöspäin nyt kun palloa. Se on tyhjää tilaa vaan tulee näin suoraan. Okei, ja vielä vaan duuni! Eteenpäin nyt! Ja nyt valkoinen pallo jatkaa päällä ja takana liikkeen. Muoto! Katsokaa teidän muoto, Siltsu, kato muoto! Tänne näin, tutu! Pidä laittaa.
Okei, kumpa takas. Annapa kertaa laita tuottajien laita tarjoa jalan. Sen puolen laita. Okei, siellä on hake kahdin päälle. Keskeinen! Ihan rauhassa varjussa. Varo selkä jaska. Just toi selkä. Tule tuo Tiitu! Hyvä Tiitu! Pois, pois! Hyvä on Valkonen, vielä vaan töitä vaan! Töitä pitää tehdä! Ei mitään! Siltsu, tuu sit siltsuun, siltsu, tiivistä tänne päin, nyt pitää olla lähellä täällä! Laite. Please, please. Tää puola nyt päällä! Hei! Panit pilli jo suu! Voi totta viekö. Oon sitten vaan uskaltanut rohkeasti. Pallohan oli jalkojen välissä selkeä. Pilli suussa jo. Hei, kyllä menee, Valkonen! No miksi? Peruta! Hyvä ratkaisu, että nyt vaan mukaan! Tulo Tiito! Muoto on siltsutu sisään sieltä. Vielä vaan, töitä. Vielä kumpa. Muoto. Vielä Silja, vielä! Tule vaan yli! Nyt oma paikka nopeasti! Oistava oli nyt! Siltsu, mene vaan boksi asti! Haasta vaan! Vielä Siltsu! Tällä on vielä jalkavarissa, kun on noin.